Siinä oli Tammirannalla ensimmäinen puolikas tekopaikka ja nyt tulee vaarallinen 3-1 vastaan ja sinne heilahtaa ensimmäisen kerran. Vierasjoukkue happee siirtyy Nikolaitin osumalla, kun ottelua on pelattu 1.32 ja sitten professori Koski laittaa alakertaan uusi Laitilalle Koski. Hyvin siihen keskelle. Ja sieltä kyllä nyt tulee uskomattoman komea maali. Siinä kiertää koko viisikolla pallo. Ja taisi olla niin, että sieltä nyt täytyy oikein, oli se kokenut pelimies, ei lähde höntyilemään. Ei puhunut merkitsemättömästä pelistä, koska sellaisia ei runkosarjassakaan ole. Vaan voitto on kyllä siinä ja siinä tulee kyllä nyt todella hyvin siitä pelataan. Laitaa pitkin päätyyn ja sieltä ykkösellä. Tulla hakee hyvin siihen. Keskelle siitä lähtee. Ottelun tasoituksen tekee. Numerolla 91 Konsta Haukkala. Hyvin haetaan siihen, niin katsotaan oikein kun Heiskaa siinä vähän rikotaan ja näin. Happeen sisäänlyönnillä jatketaan vapaalyönnillä ja sieltä lähtee sitten viivalta. Sieltä levitetään maalin takaa pallo Happeen numerolle 66, Joel Lahti pamauttaa siinä niin. Ja sitten haetaan pitkää sinne Peltoarvolle. Siihen se kuitenkin pysähtyy. Se pysähtyy, se SPV:n nopea haku siihen keskelle kuuluisaan salibändin keskustaan ja siitä Happee kääntää saman tien pelin. Ja siitä pamahtaa. Sinne pamahtaa. Numerolla 23 Eero Karjanlahti laittaa pallo haltuun ja Mika Latvala muuten tarjoili tuon Karjalahden maalin komealla poikittaisyötöllä ja sitten löytyy takatolpalta. Professori Koski löytää ja Jukka-Pekka Peltoarvo viimeistelee. Siinähän ei kauaa nokka tuhise, että se SPV tulee tasatilanteeseen täällä. Ja yhtä paikkaa haetaan tietysti, mikä riittää maaliin. Peltoarvo, Ankkio, Urmas. Ja siihen se löytyy, sieltähän se löytyy. Konsta Haukkalan lapa löytyy keskeltä ja professori Koski katsoo. Katsokaa siitä, Urmas pelaa Koskelle. Koski katsoo ja siitä löytyy Haukkala keskeltä. Mustonen peittää, Hasu peittää, kaikki peittävät ja Koski laittaa pallon liukumaan. Ei mene. 8 sekuntia ottelun aikaa jäljellä. Vielä ehtii Happee tulemaan kerran. Sieltä lähtee maalille, mutta ei. Ja näin. Näin on F-liigan runkosarja tältä kaudelta taputeltu. Siinä meinasi laittaa Sami Koski vielä tähän runkosarjan päätössekunneille yhden pinnan lisää tälle kaudelle, mutta ei siinä pystynyt.